Taukotorstain tervehdys. Hei, tänään Taukotorstain on todella täpinöissään. Postista tuli tällainen. Eli Minna Huotilaisen aivosi tarvitsevat tauon. Taukokulttuurin elvytysopas. Ihan timanttia. Ja ei voi muuta kuin sanoa, että tuleekohan tästä niinku Taukotorstain uusi raamattu tai jotain. Saas nähdä. Mutta pureudutaan tähän näin sitten myöhemmin, mutta nyt sulla olisi niin kuin mahdollisuus myös Minnan julkkaritilaisuuteen, eli sä voit osallistua klikkaamalla webinaarilinkki, joka löytyy tuolta, ei se oli TikTok, swipeaamalla, ei se oli jotain muuta kuin tuolta kommenteista alta. Hei, kiitoksia, moikka!